tervetuloa taas tänne Sensei Dartsin Darts-klinikan pariin. Tänään meillä on jakso numero 6, mikä on nimeltänsä Sensein runtu. Mikäs tämä Sensein runtu oikein sitten onkaan? Sensein runtussa niin vähän kehitetään heikkouksia ja parannetaan vahvuuksia. Eli valitaan vahvin tripla ja tupla ja heikoin tripla ja tupla tai mikä niiltä tuntuu. Että kehitellään niitä. Eli heitetään 10 osumaa per kohde plus 10 pistettä keskustasta, eli härästä 2 pistettä ja ulkopihasta 1 piste. Ja heitetään niin monta kierrosta kuin aikaa sitten kunkin session suorittamiseen on. Oliko sinulla joku vielä pointti tähän harjoitukseen? Joo, eli yksi kierroshan koostuu 10 osumasta, eli ensin heitetään se 10 tripla 20, 10 tripla 16, 10 tupla 20, 10 tupla 14. Plus se keskusta, siinä kierroksessa menee noin tasosta riippuen 15-20 minuuttia. Siinä väliin pikku happihyppely ja toinen kierros. Niin mielellään 3-4 kierrosta kun heittää. Tää on hemmetin hyvä harjoitus siihen, että jos sä oot ollut viikonloppuna kisoissa ja Teemu kiertää, niin ei muuta kuin maanantai aamuna runtua, niin apina pois selästä. Saat nimenomaan apinan pois selästä. Sulla on jotkut aika makeen näköiset puikulat siinä. No nyt on kyllä hienot Shotin Roman Empire. Tämmönen punainen etupainoinen tikka. Mahtava grippi. Perinä tänään Condori Zero Stress. Erittäin joustava sulkavarsiyhdistelmä. Tää menee ihan mihin vaan. Testataan vähän miten se lentää. Väistää hyvin. Kyllä. Väistää liikaa. Siinäpä kysymys. Mennään kokeilemaan niitä sitten taululle. Kyllä. Seuraavana Sensei runtu ja Krisu on valinnut suosikikseen tripla 19. Yksi osuma, eli 9 jäljellä ja sitten mennään eteenpäin. Jokaisen poikkasuulla on 3 tikkaa käytössä. Niin kuin mainitsin. Niin kuin äsken mainitsinkin, kyllä. Onko tässä Sensei jotain pointtia sulla tähän harjoitukseen? On. Kyllä mun pointti voisi olla, jos kuvataan uudestaan tai alusta. Älä ihan haarittele. No, sä teet ihan liian pitkä siitä. No, mutta... Otto 28. Otto 155. No niin Krisu, maalin kimppu. Sieltä se tuli. Kaksi osumaa, eli 7 vielä. Ei kun 8.